Midlinein huolto ja huuhtelu. Yleistä. Midline on olkavarren laskemoon asennettava 8-25 cm pitkä perifeerinen kanyyli, joka on tarkoitettu enintään 29 vuorokauden kestävään hoitoon. Midline soveltuu pitkäkestoiseen lääke- tai nestehoitoon, varjoaineenantoon, verinäytteiden ottoon, parenteraalisen ravitsemukseen sekä tilanteisiin, jossa lääkeaine, kuten antibiootti, ärsyttää voimakkaasti suonta. Midlinea käytetään esimerkiksi silloin, kun perifeerisiä suonia on hankala löytää tai hoidon kesto on pidempi kuin 7 päivää. Anestesialääkäri tai erillisen koulutuksen saanut sairaanhoitaja asettaa midlinein paikoilleen. Midline tulee arvioida päivittäin. Midlinein huolto tulee tehdä vähintään 7 vuorokauden välein. Huolto tulee myös tehdä aina, jos sidokset ovat kastuneet, veriset tai repsottavat. Midline tulee huuhdella 12 tunnin välein tukoksen välttämiseksi. Midline tulee poistaa, kun sille ei ole enää käyttöaihetta, sillä infektioriski kasvaa hoidon pidentyessä. Jos midline on tullut osittain ulos, ei sitä saa käyttää. Arvioi, kuinka paljon kanyylin juuri on irronnut ja informoi siitä lääkäriä. Lääkäri voi tarkistaa midlinein sijainnin ultralla. Jos midline on tullut ulospäin paljon, tulee se poistaa. Varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä ennen midlinein huoltoa ja huuhtelua. Midlinein huollossa tarvittavat välineet asetetaan steriilille pöydälle. Huoltovälineet: kirurginen suunenäsuojus, käsien desinfektioainepullo, steriilit suojakäsineet, tehdaspuhtaat suojakäsineet. Steriilipöytä: steriiliteippi, griplock-teippi, alkoholisetrimonilla kostutetut steriilit taitokset, keittosuolalla kostutetut taitokset ja vanupuikot, uusi steriilikalvo. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat suojakäsineet. Poista suojakalvo kanyylin päältä alhaalta ylöspäin venytystekniikalla. Kiinnitä kanyyli steriilillä teipillä ihoon kiinni. Irrota kanyylin siivekkeet kiinnityssidoksesta. Irrota kiinnityssidos iholta varovasti siivekkeistä nostamalla siten, ettei kanyyli pääse liikkumaan. Desinfioi kädet. Pue steriilit suojakäsineet. Poista steriiliteippi. Puhdista keittosuolalla kanyylin juuri, jos se on verinen tai eritteinen. Ota alkoholisetrimonilla kostutetut taitokset ja pese kanyylin pistokohta ja ympäröivä iho. Aloita pesu pistokohdasta ja etene siitä ympäröivään ihoon. Pese myös ulkona olevan kanyylin osa. Anna kuivua 10-15 sekuntia. Seuraavaksi laitetaan uudet sidokset. Kiinnitä ensin kanyylin siivekkeet uuteen griplock-teippiin ja sulje se.
Poista Grip Lock-teipin alla olevat suojat puolikas kerrallaan ja liimaa ihoon. Peitä kanyyli kiinnityssidoksineen läpinäkyvällä steriilillä kalvolla. Midlinein huuhtelussa tarvittavat välineet asetetaan desinfioidun käsin pintadesinfektio-liinalla puhdistetulle toimenpidepöydälle. Huuhteluvälineet: käsien desinfektioainepullo, desinfektiokorkki, 10 ml käyttövalmis keittosuola, 0,9% huuhteluruisku ja neulaton venttiilitulppa. Jos vaihdetaan neulaton venttiilitulppa, täytyy tulppa täyttää fysiologisella keittosuolaliuoksella. Venttiilitulppa sijaitsee kanyylin päässä ennen infuusioletkustoa tai kolmitiehanan porteissa. Venttiilikorkin tarkoituksena on pitää IV-järjestelmää suljettuna, eli suojata potilasta mikrobikontaminaatiolta ja henkilökuntaa verikontaktilta. Ulkopinta tulee desinfioida alkoholiliuoksella aina ennen käyttöönottoa, mikäli venttiilikorkkia ei ole suojattu desinfioivalla korkilla. Desinfioi venttiilikorkki huolellisesti 80% alkoholilla kostetuilla taitoksilla 15 sekunnin ajan ja anna kuivua 5 sekuntia. Desinfioi kädet. Varmista kanyylin toimivuus ennen huuhtelua aspiroimalla verta kanyylistä, mutta älä aspiroi venttiilikorkkiin saakka. Huuhtele kanyyli käyttövalmiilla 0,9% keittosuolaa sisältävällä 10 ml huuhteluruiskulla. Huuhtele kanyyli hitaasti käyttäen pulsoivaa tekniikkaa. Huuhteluruisku ei saa tyhjentyä kokonaan ennen sen irroittamista, ja mäntä on pidettävä pohjassa, kun huuhteluruisku irrotetaan venttiilikorkista. Desinfioi kanyylin venttiilikorkki huolellisesti 80% alkoholilla tai voit käyttää venttiilikorkin päällä desinfioivaa suojakorkkia. Desinfioi kädet. Kirjaa kanyylin, pistopaikan sekä sidosten kunto, käytössä olevat sidokset ja kiinnitysmekanismi, milloin sidokset on vaihdettu sekä mahdolliset muutokset kanyylin tai pistopaikan kunnossa.